tässä taas Sini4YAlta ja mä olisin halunnut tehdä teille nyt semmosen sinivinkkaa videon kuninkaudesta YAlta, mutta koska mun kruununi on työpaikalla ja mun täytyy hakea se, ja te varmaan ymmärrätte, että mä en voi mitenkään kuvata tällaista kuninkaudesta vinkkivideota ilman kruunua, niin tässä kohtaa otetaan lisää kirjoitusvinkkejä. Ja mä oon tehnyt jo aikaisemmin semmosen aloittamista koskevan videon, joskus vuosia sitten semmosen kirjoittamisblogia koskevan videon. Ja tämän videon aihe inspiraatio on hyvin lähellä tätä kirjoitusblogin torjumisvideota, joten voi olla, että mä sanon nää ihan samat asiat, mutta mä en nyt aio katsoa tämän mun vanhaa kirjoitusblogivideota tässä välissä, vaan tutkiskelen näitä mun tämänhetkisiä fiiliksiä tästä inspiraation hakemisesta. Mä oon nimittäin ihan kohta just jäämässä kirjoitusvapaalle mun päivätyöstä kirjastosta ja aloittamassa jotain ihan uutta. Sen jälkeen kun mä oon tehnyt taas 2 YA-sarjaa, jossa on ollut hyvin samankaltaisia ehkä elementtejä keskenään, eli tätä kotimaista mytologiaa. Ja mä oon aika lailla uuden inspiraation tarpeessa ja siksi mä ajattelin, että mä tutkiskelen näitä mun omia fiiliksiä tässä ja sitten toivon, että tää samalla auttaa myös muita. Ja okei, tän videon aihe on inspiraatio. Hirveän monet ihmisethän sanoo, että inspiraatiota ei pidä odottaa, että inspiraation sijaan pitää välittää vaan perspiraatiosta, eli kovaa työtä ja perslihaksia vaaditaan ja inspiraatiota ei tähän kirjoittamiseen, mutta näin kun on jo 7 kirjaa julkaissut, niin kyllä niitä hetkiä voi tulla, jolloin sitä inspiraatiota kaipaa. Ja siksi tässä on nyt mun 10 vinkkiä inspiraatiohakemiseen. Ensimmäinen vinkki on, että kirjoita käsin. Joskus se tyhjä paperi on vaan niin pelottava ja tukkii ne aivot. Että sitten jos kirjoittaa johonkin muistikirjaan käsin tai sitten jotain postit-lappuja, niin se tuntuu vähemmän pelottavalta. Ja sitten on helpompaa vaan niinku pallotella niitä ideoita. Toinen asia, visualisoi. Tää voi olla joku Pinterest-seinä, josta haet jotain tunnelmakuvia siihen sun käsikseen. Tai se voi olla ihan itse piirrettyjä kuvia henkilöhahmoista, karttoja, mitä tahansa, jos vaan itse osaa piirtää. Ja jos osaa tosi hyvin piirtää tai on niitä ammattigraafikkoja, niin näitähän voi tietysti faneille jakaa sit myöhemmässä vaiheessa, kun sitä kirjaa markkinoidaan. Mutta sitten jos se piirtäminen ei kauheasti suju, niin näitä voi ihan vaan omaksi ilokseen pallotella. Tää voi olla semmonen ihan hyvä apuväline siinä vaiheessa, kun tuntuu, että ei oikein tiedä, mistä lähtisi liikkeelle. Ja mä en yleensä itse käytä tätä. Mä käytin tätä mun ekassa käsiksessä, mitä ei koskaan julkaistu. Mutta musta tuntuu, että nyt on taas se hetki, jolloin mä kaipaan sitä visualisointia. Ja sen takia mä itse nyt Pinterestiin vähän selaillut. Kolmas juttu, tee soittolista. Musiikki avaa monilla niitä inspiraatiokanavia ja auttaa löytää niitä oikeita tunnelmia siihen käsikirjoitukseen. Ja tätä varten voi esimerkiksi tehdä vaikka itselleen musalistoja tai soittaa just sellaisia biisejä tai semmosia albumeja, jotka tuo sitä oikeanlaista tunnelmaa. Mun mielestä esim. Leffamusiikki on erityisen hyvää tähän, mutta toisaalta sitten taas ne sanat ei haittaa. Mähän en pitkään kuunnellut lainkaan musiikkia, että vasta Lujaverinen trilogiaa editoidessa mä oon löytänyt niin kuin Dark Academia soittolistat ja oikeesti käyttänyt musiikkia tässä työssä. Sitten neljäs juttu, liiku. Välillä kun mä ite ihan jumissa kirjoittamisen kanssa tai ihan vaan silloinkin kun asiat menee semmoisella hyvällä flowlla, niin mä huomaan, että mä kaipaan sitä liikettä. Mä rupean vaan niin kuin kävelee ympyrää tosi kovaa ympäri kämpää ja se niin kuin avaa mun ajatuksia. Ja samoin joskus se, että esimerkiksi kävelee tai juoksee tai hölkkää, niin saattaa auttaa mua siinä ideointivaiheessa. Viides juttu, imekulttuuria. Tää ei tarkoita sitä, että voi etsiäkseen inspiraatiota katsoa joka ikisen Netflix-videon, mitä löytyy. Mutta joskus siitä ei vaan mitään hyötyä, että tuijottaa jotain tyhjää tiedostoa, vaan sen sijaan siinä, että menee johonkin taidenäyttelyyn tai lukee ja katsoo leffoja, nauttii semmoisesta kulttuurista, mistä itse tykkää, kokeilee jotain ihan uutta, niin auttaa siinä, että saa uusia ideoita. Kuudes kohta, joka voi tuntua ensin vähän hämmentävältä, on, että jos ei tule sitä ideaa, jos ei se lähde se asia, mitä pitäisi kirjoittaa, niin kirjoita jotain muuta. Varsinkin kun mulla on ollut joku semmoinen tosi iso projekti siinä kohtaa, kun oli just lopettanut nämä väkiveriset sarjat, jos mun piti aloittaa tätä uutta Lujaverinen trilogiaa, niin mä huomasin, että joku semmoinen ihan pienen novellin kirjoittaminen niin auttoi mua siinä, että mun tuli taas semmoinen olo, että mä pystyn kirjoittamaan, mä osaan kirjoittaa, mä voin kirjoittaa jotain muuta kuin mitä se edellinen oli.
Eli usein joskus semmoinen vaikka jonkun pienen novellin kirjoittaminen tai runonkin kirjoittaminen tai ihan mikä tahansa muu kirjoittaminen, niin voi auttaa pääsee irti niistä edellisistä projekteista ja lämmitellä sitä omaa mieltä vastaanottamaan ajatuksia sit siitä uudesta. Ja sitten myöskin tyylikokeilut ja muut tämmöiset, niin voi sitten virkistää. 7. kohta on hyvin samanlainen kuin tämä ylipäänsä liiku. Ja tämä on niin kuin kuljeskele luonnossa, mutta tässä on eri asia, mikä on hyödyllistä. Että se liike itsessään, niin sehän voi tapahtua vaikka kotona ihan vaan edestakaisin kävelemässä tai jumppaamassa. Mutta tässä kuljeskelussa, niin sen liikkeen lisäksi virkistää se ympäristö. Ja mun mielestä ainakin luontoympäristönä on semmoinen, joka on erityisen inspiroivaa ja rauhoittavaa ja auttaa sitä mieltä ja auttaa sitä, että saa avattua niitä solmuja, että mitä oikeastaan haluaa tehdä. 8. kohta, matkusta. Ja mä en viittaa täällä siihen, että lentelee vaan ympäri maailmaa etsien jotain inspiraatiota. Se ei tule olemaan hyväksi käsikirjoitukselle eikä myöskään ilmastolle, vaan se, että ylipäänsä näkee uusia asioita, auttaa siinä, että saa uutta inspiraatiota. Ja se voi olla ihan semmoinen lähimatkailu, että se voi olla käveleminen semmoiseen kaupungin osaan, missä yleensä ole. Se voi olla bussimatka. Musta tuntuu, että junissa ainakin on mulle välillä tosi paljon helpompi kirjoittaa kuin mitä mulla on kotona. Et ihan semmoinen liikkeen tuntu uusien asioiden näkeminen. Ja 9. asia, mikä mun mielestä auttaa inspiraatioon, on taustatyön tekeminen. Mä itse sain tosi paljon ideoita Lujaverinen trilogiaan silloin, kun mä tein taustatyötä mun Väkiveriset sarjaa varten. Luin kotimaista mytologiaa ja sieltä löysin justiinsa niitä kalmaväkeä liittyviä myyttejä, jotka sitten taas inspiroi mua. Ja sitten kun mä luin kuolemaan liittyvää tutkimuskirjallisuutta ja lisää sitä mytologiaa, niin mä sain sieltä ideoita, joita mä pystyin käyttämään. Mutta tämä, että käyttää taustatutkimusta inspiraation lähteenä, niin edellyttää sitä, että on joku semmoinen asia, mistä ammennetaan. Esimerkiksi jonkun maan mytologia, joku tietty paikka, historiallinen ajanjakso, mikä tahansa semmoinen, mihin voi perehtyä lisää, tai sitten joku aihe, mihin voi myös perehtyä lisää. Ja sitten 10. kohta, joka on tämä, että pakota itsesi kirjoittamaan. Että sitten kun se inspiraatio ei vaan tule, niin jossain kohtaa pakolla tulee se hetki, että no niin, nyt vaan sen tiedoston ääreen ja sieltä sanoja peräkanaa ja katsotaan mitä tapahtuu ja kyllä se alkaa hiljalleen sieltä jostakin tulla sitten kun riittävän kauan vaan pakottaa. Et ikuisesti ei voi vaan jäädä katselemaan Netflixiä ja tekemään Spotify-listoja ja kivoja Pinterest-seiniä. Mutta tässä oli mun oma vinkki video nyt tästä inspiraatiosta. Mä toivon, että tästä videosta on mulle itsellenikin apua nyt taas uuden aloittamisessa, mikä on aina tosi pelottava prosessi. Ja mä yritän nyt mahdollisimman pian saada tehtyä teille sen kuninkaallista yuota vinkkivideon, kun nyt oli tässä nämä kruunajaisetkin ja kaikkea. Moikka!